Huomenta ja tervetuloa tähän Varman ja Ukko.fiin yhteiswebinaariin. Mä olen Marika Suvanen-Putkonen ja mä toimin lakiasiantuntijana täällä Varmassa. Te tuutte tänä aamuna saamaan paljon tietoa ja vinkkejä yrittäjyyden alkuvaiheisiin ja meillä on täällä puhujat myöskin IFistä ja Verosta. Esitysmateriaalin voi ladata sieltä sivun alalaidasta ja tämä esitys tulee tallenne tulee näkyviin saman linkin taakse, missä nyt olette. Mä tuun tässä esityksessä käymään läpi yleistä tietoa siitä, kenelle YEL-vakuutus kuuluu, miten määritellään työtulo ja mihin tämä työtulo vaikuttaa. Loppuun otetaan myös tämän vuoden vakuutusmaksuja ja rajamääriä. Siinä missä työnantaja tosiaan vastaa YEL-vakuutuksen järjestämisestä työntekijöilleen, niin yrittäjä vastaa itse sitten siitä YEL-vakuutuksen ottamisesta. YEL-vakuutus on henkilökohtainen eikä esimerkiksi yrityskohtainen vakuutus. Ja tässä siinä on sitten syynä se, että se yksi YEL-vakuutus, niin se kattaa kaiken sen yrittäjätoiminnan. Ja lähtökohta on tosiaan se, että samasta toiminnasta voi olla vain yhden eläkelain mukaan vakuutettuna. Eli henkilö voi toki kuulua samanaikaisesti useamman eläkelain piiriin. Jos esimerkiksi YELin alainen yrittäjä työskentelee yrittäjätoiminnan ohella toisessa yhtiössä myös työntekijänä, niin silloin hän kuuluu myöskin YEL-vakuutuksen piiriin. Jos on epävarmuutta siitä, että mikä työeläkevakuutus mihinkin tilanteeseen soveltuu, niin me täällä eläkeyhtiössä annetaan neuvoa asiasta. Mutta sitten asiaan, eli käyn ensin läpi tosiaan sitä, että kenelle tämä YEL-vakuutus kuuluu. Yrittäjän eläkelain eli YELin mukainen vakuutusvelvollisuus se alkaa siitä yrittäjän 18 vuoden iän täyttämistä seuraavan kalenterikuukauden alusta. Nämä vakuuttamisen yläikärajat, niin ne määräytyy porrastetusti sen yrittäjän syntymävuoden mukaan. Vuonna 1957 ja sitä aiemmin syntyneillä yrittäjillä se yläikäraja on 68 vuotta. Vuosina 1958 ja 1961 syntyneillä se on 69 vuotta ja 62 ja sitä myöhemmin syntyneillä se on sitten 70 vuotta. YELin mukainen vakuuttamisvelvollisuus eli toisena ehtona se todellakin sitten edellyttää sitä työskentelyä yrittäjänä. Eli pelkkä omistaminen ei vielä muodosta velvollisuutta ottaa sitä YEL-vakuutusta. Ketä pidetään sitten YEL-vakuutettuna yrittäjänä, se riippuu muun muassa yhtiömuodosta. Esimerkiksi osakeyhtiössä johtavassa asemassa työskentelevää henkilöä pidetään YELissä tarkoitettuna yrittäjänä, jos hän omistaa yksin yli 30% tai yli 50% yhdessä perheen jäsenen kanssa siitä yhtiön osakkeista tai niiden tuottamasta äänimäärästä. YELissä tarkoitettua yrittäjänä pidetään myös henkilö, joka harjoittaa yrittäjätoimintaa ammatinharjoittajana tai yksityisellä toiminimellä. Ja YEL-vakuutus tulee tosiaan ottaa, mikäli siinä työskentelyssä täyttyy YEL-vakuuttamista nämä muutkin koskettavat ehdot. Ja tästä sitten päästään tuohon kolmanteen ehtoon, eli yrittäjätoiminnan kestoon. Eli yhtä jaksoista yrittäjätoimintaa tulee jatkua vähintään 4 kuukautta, jotta se vakuuttamisvelvollisuus voi täyttyä. Sitä jatkuvuutta arvioitaessa on kuitenkin hyvä huomioida, että on erilaisia tilanteita yrittäjille. Esimerkkinä tällaisesta kausiluonteisesta yrittäjätoiminnasta, niin esimerkiksi tämmöinen kesäkahvilanpito, joka toistuu vuodesta toiseen muutaman kuukauden sen vuoden aikana, niin sitä katsotaan sitten YELissä kuitenkin, että se on yhdenjaksoista. Ja tällaisessa toiminnassa niin vakuutus pidetään jatkuvana ja ympärivuotisena voimassa. Eli vaikka siinä tapahtuisi se muutaman kuukauden työskentelyn jälkeen, niin siinä tulee katkos, mutta silloin kun se toiminta on toistuvaa vuodesta toiseen kausiluonteista toimintaa, niin se kuitenkin kuuluu sitten YELin piiriin. Se, mikä tässä toiminnassa kuitenkin on, niin se katsotaan vaan ne tosiaaliset, mikä on yrittäjän tulo ollut
sitten sen muutaman kuukauden yritystoiminnan aktiivisena aikana. Eli me katsotaan sitten sinä ajalta tulleet ansiot koko vuoden ansioiksi. Sitten niiden ansioiden kautta me vielä arvioidaan, että täyttyykö se vakuuttamisen raja niiden työtulojen osalta. Ja ennen kuin siirrytään sitten tosiaan tuohon viimeiseen ehtoon, eli työtulon ylittäessä YELin alarajan, niin tuolta alhaalta voitte tarkistaa, mikä on tämän vuoden YEL-vakuuttamisen alaraja niissä ansioissa, ja se on tosiaan tuo 9 208 euroa ja 43 senttiä. Toisena esimerkkinä kuitenkin näistä poikkeavista tai erilaisista yrittäjätoiminnan tilanteista, niin on esimerkiksi henkilö, joka työskentelee vakituisessa työsuhteessa, mutta ottaa vapaata sitten siitä työsuhteesta toimijakseen yrittäjänä esimerkiksi asiantuntijatehtävissä. Tämän asiantuntijatehtävän tulee tällöin jatkua se 4 kuukautta, jotta siihen yrittäjätoimintaan se YEL-vakuutus voitaisiin ottaa. Ja tässä lisäksi myös niin se työpanos aina vaikuttaa, eli aina arvioidaan sitä, että täyttyykö se työtulon alaraja myöskin. Sitten vielä, jos yrittäjätoiminta on koko ajan ihan jatkuvaa yhdenjaksoista, mutta kuitenkin tapahtuu hyvin satunnaisesti, eli on vähäistä, niin tässä sitten taas katsotaan, että täyttyykö se tai ylittyykö se työpanoksen arvo ja täyttyy se raja, eli tuo 9 208 euroa. Ja tästä päästään sitten tähän viimeiseen ehtoon, eli työpanoksen arvoon. Se vaihtuu vuosittain indeksikorotuksen myötä, eli pieniä muutoksia tulee, ja tähän työtuloon ja työpanoksen arvioon niin mä palaan ihan pian lisää. Sitten poikkeus tähän vielä loppuun, eli vanhuuseläkettä saava henkilö niin ei ole YEL-velvollinen, mutta on mahdollista kuitenkin ottaa vapaaehtoinen YEL-vakuutus sen halutessaan. Sitten pienenä huomautuksena vielä, että me ei tulla nyt tässä yhteydessä käsittelemään kansainvälisiä tilanteita tarkemmin, mutta lähtökohtaisesti edellytyksenä YEL-vakuutuksen ottamiselle on se, että yrittäjä asuu ja harjoittaa sitä yritystoimintaa Suomessa. Jos tästä aihepiiristä löytyy nyt jotain enemmän itseä koskettavaa, että haluaa lisätietoa asiasta, niin tuonne meidän chattiin voi laittaa kysymystä tulemaan. Meillä on ukko.fi tulossa kertomaan vielä lisää teille erilaisista yritysmuodoista, mutta nostin tähän kohtaan vielä mukaan kuitenkin kevytyrittäjät. Ja tämä siksi, että myöskin kevytyrittäjät ovat YEL-velvollisia ja vakuutus tulee ottaa, jos täyttyy nuo kaikki edellä mainitut ehdot. Eli se 4 kuukauden toiminta ja työtulon ylitys sen minimin yli. Se 9 208 euroa, niin se vielä, että se on semmoinen 767 euroa kuukaudessa, jos se helpottaa arvioimaan sitä omaa tilannetta. Kevytyrittäjillä tarkoitetaan tosiaan itsensä työllistäjää, joka itse hinnoittelee sen oman työnsä ja hankkii asiakkaat ja hoitaa sitten sen laskutuksen tämmöisen laskutuspalveluyrityksen kautta. Se tarkoittaa kevytyrittäjälle sitä, että ei tarvitse määrää. Joissakin tilanteissa kumminkin tulee se tilanne, että onko se kevytyrittäjänä tehty työ, onko se yrittäjänä tehtyä työtä vai täyttääkö se sitten tosiasiallisesti kuitenkin työsuhteen tunnusmerkit. Silloinhan se vakuuttamisvelvollisuus on sillä työn teettäjällä eli työnantajalla, eli ei olisi yrittäjätyötä, ja näissä tilanteissa niin voidaan pyytää soveltamisalaratkaisua sitten eläketurvakeskukselta, että mikä on sitten se oikea sovellettava laki tässä kyseisessä työssä. Tähän on vähän nostettu esimerkkinä vielä näistä tilanteista, missä on sitten käynyt niin, että on katsottu, että se työ kuuluukin sitten vakuuttaa TYELin kautta.
eli esimerkkejä kahvilassa, kaupassa, ravintolassa tai auton kuljettamista niin tuntiperusteista korvausta vastaan, niin on tapauksia, joissa on katsottu, että se työ, sitä ei ole tehty yrittäjänä. Ja tämä on sellainen asia, mitä osapuolet eivät tosiaan voi itse sopia. No sitten siirrytään tähän yrittäjän työtuloon, eli YEL-työtulon määrittämiseen. Ja laissa, yrittäjän eläkelaissa suoraan on määritelty, että työtulo on se palkka, joka kohtuudella olisi maksettava, jos sitä yrittäjän toimintaa suorittamaan olisi palkattava vastaavan ammattitaidon omaava henkilö. Tai vastaavasti se korvaus, joka muutoin voidaan katsoa keskimäärin vastaavan sitä työtä. Ja työtulon tulee kuitenkin vastata sitä yrittäjän vuotuista työpanosta, ja se määritellään aina 12 kuukaudeksi eteenpäin. Eli ei esimerkiksi kalenterivuosittain. Työtulolla on erittäin keskeinen merkitys tosiaan sen yrittäjän kannalta, koska ainoastaan vakuutusmaksut ja eläkekertymä ei tule siitä työtulosta, vaan sillä on ihan merkittävä osa myös sitä, että miten muu sosiaaliturva määräytyy. Eli esimerkiksi ansiosidonnaiset sosiaaliturvatuet, kuten vanhempainpäiväraha ja sairauspäiväraha, niin perustuu tähän YEL-työtuloon. No, miten tämä työtulo sitten vahvistetaan? Tärkeintä on muistaa se, että työtuloa vahvistetaan aina kokonaisarvion perusteella. Siinä arvioinnissa huomioidaan tämän kyseisen yrittäjän toimialan yksityisen sektorin kokoaikaista työtä tekevien mediaanipalkka. Mutta sen mediaanipalkan lisäksi muut sen yrittäjän työpanoksen määrään vaikuttavat tekijät, kuten se yrittäjätoiminnan laajuus ja yrittäjän oma ammattitaito, ovat myöskin tärkeitä tekijöitä. Sitä laajuutta kuvastaa esimerkiksi se yrityksen liikevaihto, ja kevytyrittäjillä se on tosiaan sitten, kun ei ole liikevaihtoa, niin ne on ne laskutustiedot. Sen lisäksi myös ne yrittäjän omat tehdyt työtunnit ja myös se, että onko se yrittäjätoiminta sivu- vai kokoaikaisesti tehtävää työtä. Esimerkkinä sivutoimisesta yrittäjyydestä on esimerkiksi henkilöt, jotka tekevät työtä myöskin työvakuutettuna tosiaan toisessa yhtiössä. Ja sitä kautta yritystoiminta on ainoastaan sitten sivutoimista. On myöskin esimerkkinä sivutoimisesta osa-aikaisesta työstä, niin on myös freelance-työ. Sitten tähän samaan arviointiin, kun tehdään siitä yrittäjyydestä, onko se pää- vai sivutoimista, niin viittaan vielä siihen aikaisempaan kausiluonteiseen työskentelyyn, jossa tosiaan katsotaan sitten se panos vuotuisesti, vaikka se toiminta tapahtuu sen muutaman kuukauden ajan vuodessa. Sitten työeläkeyhtiöt tosiaan käyttää tässä määrittelyssä apuvälineenä Eläketurvakeskuksen ylläpitämää työtulosuosituksen laskuria. Tämä palvelu näyttää sen oman toimialan, yksityisen sektorin mediaanipalkan, mutta se työtulo tosiaan vahvistetaan kuitenkin kokonaisarvion perusteella. Ja siinä otetaan huomioon tosiaan se yrittäjän oma työpanos. Ja sitten myös esimerkiksi aloittavien yrittäjien kohdalla niin huomioidaan myös tämä, että yritystoiminta on tosiaan vasta alkanut. Eli aloittavien yrittäjien kohdalla me vakuutushakemuksella kysytään aina, että mikä on se yrittäjän oma arvio siitä tulevan 12 kuukauden liikevaihdosta. Ja se johtuu siitä tosiaan, kun ei sitä todellista liikevaihtotietoa vielä ole, niin silloin mennään ihan sillä arviolla. Tässä kohtaa kannattaakin aina miettiä, että mikä olisi sellainen realistinen arvo, sillä työtuloa voi aina muuttaa sitten hakemuspäivämäärästä eteenpäin tällaisella muutoshakemuksella. Eli liian optimistista liikevaihtoa ei kannata siihen yrittäjyyden alkutaipaleelle tehdä. Seuraavaksi sitten otetaan tosiaan hiukan tästä yrittäjän sosiaaliturvasta. Eläkevakuutus perustuu pitkälti tosiaan YEL-vakuutuksen tuomaan turvaan.
Ja esimerkiksi tilanteessa, jossa vakuutus jäisi hoitamatta, niin työntekijällä on aina oikeus työeläketurvaa, vaikka työnantajalta ei saataisi perittyä näitä vakuutusmaksuja. Mutta YELissä on määritelty sitten, että yrittäjällä on oikeus saada takautuvasti kuluva ja edelliset 3 kalenterivuotta takautuvasti tämä eläketurva. Näissä takautuvasti ja jälkikäteen haettavissa vakuutuksissa tulee kuitenkin huomioida sitten se, että sieltä takautuvalta ajalta niin kertyy sitten aina myöskin laiminlyöntikorotuksia maksettavaksi. Eli mitä pidemmältä ajalta sen YEL-vakuutuksen ottaa takautuvasti, niin siitä kertyy enemmän maksuja. Ja tämä on syy sille, miksi me suositellaan lämpimästi, että yritystoiminnan alusta haetaan 6 kuukauden aikana tämä vakuutus. Ja se, mikä tämä 6 kuukauden vakuutus tai 6 kuukauden järjestelyaika on, niin se on tarkoitettu ihan siihen, että se yritystoiminta, kun on vasta alkanut, niin yrittäjällä on mahdollisuus vielä arvioida sitä omaa vuotuisen työtulon suuruutta ja mikä se on se hänen panos siinä yritystoiminnan alussa. Sitten pienen työeläkkeen tai YEL-eläkkeen rinnalle, niin samoin kuin työntekijälläkin, niin on mahdollista saada siihen kylkeen kansaneläkettä ja takuueläkettä. YEL-vakuutettu on oikeutettu iän perusteella myönnettäviin eläkkeisiin, mitä on vanhuuseläke, osittain varhennettu vanhuuseläke. Ja työkykyyn perustuvat eläkkeet, eli työkyvyttömyyseläke, työuraeläke ja työeläkekuntoutus. Ja sitten vielä lisäksi perhe-eläke. Työeläkettä, sitä sitten kertyy tosiaan tästä YEL-työtulosta, niin se on 1,5% vuodessa. 53-62-vuotiaille kertyy vielä tämän vuoden ajan 1,7%. Ja tosiaan viimeistä kertaa tänä vuonna on tähän ikäryhmään kuuluvilla korotettu eläkekarttuma. Yrittäjällä ei ole pakollista tapaturmavakuutusta, mutta yrittäjät voi ottaa tapaturmavakuutusta vastaavan vakuutuksen sitten vapaaehtoisesti. Ja sairausvakuutuksen kattavuus on sama yrittäjillä kuin työntekijälläkin, mutta päivärahat perustuu tosiaan tähän YEL-työtuloon. Ja siinä myöskin katsotaan se YEL-vakuutuksen voimassaoloaika. Yrittäjällä on sitten lisäksi vielä lakisääteisten työttömyysturvaoikeuksien lisäksi niin oikeus liittyä työttömyyskassaan ja kerryttää sitten sitä kautta turvaa myöskin sitten sieltä ansiosidonnaisen työttömyysturvan puolelta. Ja tämä ansiosidonnainen työttömyysturva taas, niin se on myöskin sidoksissa tähän YEL-työtuloon. Ja tässä poikkeuksena on sitten se, että vaikka muuten ja yrittäjävakuutuksista teille tulee kertomaan täällä muuten vielä lisää sitten meille IFin asiantuntija. Tähän osion loppuun niin otetaan vielä yrittäjien vakuutusmaksuista ja tosiaan niistä tietyistä rajamääristä vielä tämän jälkeen. Eli eläkevakuutusmaksut ne muodostuu tietystä prosenttiosuudesta sekä yrittäjälle vahvistetusta työtulosta. Vahvistetaan nämä vakuutusmaksumäärät joka vuosi ja ne määräytyy yrittäjän iän mukaan. Ja tänä vuonna nämä maksuprosentit 18-52 ja 63-68-vuotiailla yrittäjillä on 24,1%. Ja samoin, kuten aiemmin sanoinkin, niin näillä 53-62-vuotiailla on tänä vuonna myöskin vielä korotettu vakuutusmaksumäärä, eli 25,6%, samoin kuin siitä tulee myöskin se korotetumpi eläkekarttuma prosentti. Mutta sitten näette tuosta alhaalta, että siinä näkyy myöskin aloittavan yrittäjän maksu, eli huomiona tosiaan aloittaville yrittäjille on mahdollisesti oikeus tosiaan saada näihin YEL-maksuihin tämmöinen aloittavan yrittäjän
alennus. Silloin hinnasta lähtee 22% pois ja sen jälkeen nämä vakuutusmaksuprosentit on 18,8 ja 19,97% riippuen siitä yrittäjän iästä. Ja loppuun vielä nämä rajamäärät tiivistetysti, mitä aiemminkin on jo toki sivuttu, eli YEL-työtulon se alin alarajamäärä on 9 208 euroa ja 43 senttiä tänä vuonna. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä työpanoksen arvo täytyy katsoa ylittävän tämä summa, että sitten voidaan YEL-vakuuttaa ansioiden mukaan. Ja sitten yläraja taas on 209 125 euroa. Se tarkoittaa, että tämän suurempaa YEL-työtuloa ei ole mahdollista vahvistaa. Ja sitten vielä se ansiosidonnaisen työttömyysturvan alarajamäärä on se 15 128 euroa vuosi. Tässä vaiheessa minä kiitän ja toivotan hyvää loppuvebinaaria ja päästän Kalle Teräväisen tänne ukko.fiistä esitysvuoroon. Kiitos. Yes. Kiitokset ja hei vaan kaikille sinne linjoille. Ja mennään vaan sitten suoraan asiaan. Moni aloittava yrittäjä kohtaa yrittäjyyden alkutaipaleen ja tämmöisen tutun tilanteen, kun pitää lähteä valitsemaan sitä omaa yritysmuotoa. Ja kuten monissa muissakin elämän tärkeissä päätöksissä, niin päädytään ehkä eka jopa sinne Googleen ja siitä sitten lähdetään avaamaan monia eri välilehtiä ja sitten pikkuhiljaa alkaa hahmottua se kuva, että mikähän ehkä olisi mulle se sopivin yritysmuoto. Toinen ja vähän ehkä semmoinen turvallisempi ja mukavempi tilanne on se, että jos sä toimit jollain tietyllä alalla, tässä esimerkiksi personal trainer, niin saattaa löytyä jo jotain valmiita hyviä käytäntöjä siltä alalta, tai parhaassa tapauksessa sulla on jopa yrittäjäkavereita, jotka toimii sillä alalla suosittelemassa, että hei, tämmöinen yritysmuoto sopisi sulle. Mutta tämä ei ole kaikille mahdollista, niin tämän esityksen tavoitteena olisi käydä läpi vähän, että minkälaisia yritysmuotoja on, miten lähtee valita niistä itselle se sopivin ja millaisia ratkaisuja ukko.fi pystyy tarjoamaan näille eri yritysmuodoille. Alkuun lyhyesti erilaisia yritysmuotoja Suomesta ja tästä ekana esimerkkinä on kevytyrittäjä, millä ei ole omaa yritystä sinänsä, mutta toimii sen laskutuspalvelun kautta yrittäjämäisesti. Sitten meillä on toiminimiyrittäjyys, mikä tunnetaan myös nimellä yksityinen elinkeinoharjoittaja. Ja sitten on tämä Suomen yleisin yritysmuoto, osakeyhtiö, mikä sitten vaikka toiminimestä poiketen toimii erillisenä oikeushenkilönä. Näiden kolmen lisäksi meillä on tämmöisiä yhteisöllisempiä yrittäjyysmuotoja, kuten avoin yhtiö, kommandiittiyhtiö sekä osuuskunta, mutta keskitytään tänään noihin kolmeen ekaan, eli kevytyrittäjä, toiminimiyrittäjä ja osakeyhtiö. No, miten sitten lähtee liikkeelle sen sopivan yritysmuodon kanssa? Meille tulee paljon soittoja tästä aiheesta ja meidän asiantuntijat lähtee yleensä kartoittamaan ihan sen pohjalta, että minkälaista liiketoimintaa on aloittamassa. Hyvänä esimerkkinä, että se toimiala voi jo itsessään vaikuttaa siihen, jos esimerkiksi toimit luvanvaraisella toimialalla, niin silloin pitää olla heti tämmöinen Y-tunnuksellinen yritys. Toinen esimerkki on että lähdekö laskuttaa yrityksiä vai yksityisiä henkilöitä ja riittääkö sulle pelkkä laskutusformaatiksi vai pitääkö olla esimerkiksi omaa kassaa tai maksupäätettä, jolloin sitten taas tarvitaan sitä Y-tunnuksellista. Ja näiden pohjalta sitten pystyy lähteä vähän jo ohjaamaan, että tähän Y-tunnukselliseen vai ei Y-tunnukselliseen yrittäjyysmuotoon. Toinen hyvä tämmöinen tapa jakaa on sivutoiminen vai päätoiminen. Esimerkiksi jos on sivutoiminen, niin silloin tämmöinen kevyt yrittäjyysratkaisu voi olla paljon luontevampi kuin päätoimiselle, koska päätoimiselle yleensä sitten lähdetään niin kuin vähän isommin sisään siihen yrittäjyyteen ja saattaa tai voi olla valmiit myös maksaa vaikka perustamismaksua osakeyhtiöyrittäjänä. Sitten jos mietitään vielä vaikka jos olisit päätoiminen ja halutaan erotella vaikka toiminimiyrittäjää ja osakeyhtiöyrittäjyyttä, niin yksi semmoinen, mikä voi myös jakaa ja vaikuttaa, on se, että haluatko sä toimia niin henkilökohtaisen vastuulla, kuten toiminimellä, vai lähteä sitten ihan suoraan erillistä oikeushenkilöä, niin kuin osakeyhtiö. No, meidän palvelut oikeastaan keskittyy kevytyrittäjyyteen ja yrittäjyyteen. Siinä on niin kahtia jakautuma. Ja milloin tämä kevytyrittäjyys olisi sulle sopivin tilanne,
on se, kun se on sivutoimista tai ihan keikkaluonteesta. Eli sitä voi tehdä vaikka kerran vuodessa vaan, niin silloin kevytyrittäjyys on hyvä. Toinen on se, että jos haluat vaan testata liikeideaa, sun ei tarvitse niinku isosti lähteä mukaan, vaan periaatteessa pääset mahdollisimman matalaa kynnyksellä kokeilemaan sitä. Ja kevytyrittäjänä, kun sä käytät sen kevytyrittäjäpalvelun Y-tunnusta, niin sit sun ei tarvitse itse lähteä miettimään noita ennakkoveroa, arvonlisäveroa, muita ilmoituksia, vaan se byrokratia hoituu sen laskutuspalvelun puolesta. Ja kevytyrittäjyydessä on myös hyvänä se, että jos sulla on vaikka huomiseksi keikka sovittu ja haluaisit rahat nopeasti tai laskuun liikkeelle, niin silloin se on nopea saada käyntiin verrattuna vaikka osakeyhtiön perustamisessa saattaa mennä muutamia viikkoja ennen kuin sen saa käyntiin. Ja sitten lopuksi vielä, että tähän kevytyrittäjyyteen, niin siinä on hyvä se, että tosiaan jos teet vaikka kerran vuodessa, teet vaikka joulupukinkeikkaa, niin silloin sun ei tarvitse lähteä siihen niin kuin tilitoimiston kuukausimaksuun, vaan sitten sä voit sen yhden laskun lähettää maksaa siitä sen palvelumaksun. Ja that's it. Ja meidän malleissa pystyy myös se kevytyrittäjämäisesti toimii. Sä voit valita, että haluatko sä perustaa Y-tunnuksen siihen rinnalle vai et, mutta molemmat on mahdollisia. Ja hyvinä esimerkkeinä, minkälaisia kevytyrittäjiä meillä on, niin on keikkatyöläisiä, opiskelijoita, aloittavia yrittäjiä. Ja kevytyrittäjyys on myös hyvä tapa esimerkiksi alle 18-vuotiaille, jos vaikka sitä kesätyöpaikkaa ei saatukaan, niin se on hyvä tapa lähteä kokeilemaan ja keksiä kesälle tekemistä. Ja toinen tämmöinen hieno ryhmä meillä on myös niin kuin eläkkeellä olevat yrittäjät tai kevytyrittäjät, jotka sitten eivät halua päätoimisesti tehdä mitään, mutta kuitenkin pysyy sitten aktiivisena ja saa sitä merkityksen tunnetta siitä yrittämisestä kuitenkin. No miten sitten tämä kevytyrittäjyyden vastakohta, eli yrittäjyys tai tämä toinen toimintatapa, niin se on silloin hyvä, kun haluaa toimia päätoimisesti tai säännöllisesti. Ja monesti tässä on jo yritysidea, koska sä lähdet niin kuin enemmän siihen mukaan siihen toimintaan. Ja verrattuna kevytyrittäjään, niin tämä yrittäjyys sopii silloin hyvin, että kevytyrittäjä pystyy vähentämään vain siihen tiettyyn laskuun liittyviä menoja, kun taas yrittäjä pystyy vähentämään ylipäätään yritystoiminnan menoja, vaikka työvaatteita, työvälineistöä, niin se on siihen hyvä. Ja kevytyrittäjyydestä eri tavalla, niin kun kevytyrittäjät toimii vain laskuilla, niin sitten yrittäjät pystyy myös eri tavalla myymään, esimerkiksi tuotemyynti tai maksupäätteellä tai omalla kassalla. Jossain tilanteessa myös sä haluat mahdollisesti perustaa toiminimen tai osakeyhtiön ihan vaikka, että se on vakuuttavampi sille asiakkaalle tai haluat niin kuin isomman yrityksen tuntua, että sitä varten lähteä perustaa tai sitten noiden toiminimen osakeyhtiön muiden etujen takia siihen. Ja myös niistä eduista esimerkiksi tuo starttiraha on yksi sellainen, että se starttiraha vaatii sen, että se on niin kuin päätoimista, että siellä on se Y-tunnus taustalla ja sitä varten saattaa tuo yrittäjyys olla myös sitten se luonteva vaihtoehto. No, minkälaisia ratkaisuja sitten ukko.fi tarjoaa erilaisille yritysmuodoille? Ihan lyhyesti alkuun meistä, jos ei olla vielä tuttu, niin ollaan 2012 vuonna perustettu yritys ja ollaan Suomen kattavin itsenäisten yrittäjien palvelu. Ja meidän palvelut sopii kevytyrittäjille, toiminimiyrittäjille sekä pienille osakeyhtiöyrittäjille. Ja tässä niin kuin vuosien mittaan ollaan saatu muun muassa viime vuonna tunnustettu siitä, että ollaan Suomen luotettavin taloushallinta- ja laskutuspalvelu. Ja sen näkee myös noista määristä, että meillä on yli 200 000 rekisteröitynyttä käyttäjää tullut, joissa yli 1700 erilaista ammattinimikettä. Eli todennäköisesti noista ammattinimikkeistä saattaa löytyä jo joku sieltä, mikä siellä sulla linjoillakin on. Koska siellä on esimerkiksi ollut ehkä mielenpainuvimpana merenneito. Se on hauska minkälaisia niitä löytyy kuitenkin. Ja alkuun tämä ehkä mistä ollaan alun perin tunnetuin, eli meidän kevytyrittäjäpalvelu. Ja tässä vielä tapa toimia ilman Y-tunnusta. Ja tämä on nyt se helpoin tapa laskuttaa työsuoritteet ja lähteä kokeilemaan sitä yrittäjyyttä. Ja rekisteröityminen on ilmaista, se ei velvoita mihinkään. Sä voit mennä katsomaan palvelua ja jättää se vaikka 10 vuodeksi, sulle ei tule siitä laskua, vaan se laskun lähtee sitten vasta liikkeelle, kun sä oot itse luonut sen laskun, lähettänyt sen asiakkaalle, asiakas on maksanut ja sitten tulee toi 5% palvelumaksu vasta. Me halutaan
että meidän kaikki kevytyrittäjät pystyy toimimaan turvallisesti ja sen takia meillä on kaikki kevytyrittäjät vakuutettuna Ukko-turvan kautta, että sieltä löytyy tapaturma- ja vastuuvakuutus ja meidän vakuutusyhteistyökumppani IF on täälläkin kertomassa hieman lisää noista yrittäjän vakuutuksista. Ja oikeastaan hyvin tiivistettynä on se, että tässä pääsee keskittymään nimenomaan siihen, että tekee keikan, lähettää laskun ja sitten se kaikki byrokratia hoituu meidän puolesta. Ja yleisimpiä toimialoja meillä on ollut semmoisia kuin esimerkiksi historiallisesti tuo rakentaminen on ollut yleisin, mutta sitten meillä on myös kiinteistö- ja maisemanhoito iso, tämä sisältää esimerkiksi siivoojat. Ja sitten tuon sivutoimisuuden kautta keikkatyylin vuoksi, niin tuo kulttuuri- ja viihdetoiminta on myös meillä hyvin yleinen. Ja esimerkiksi pikkujoulusesongeilla näissä huomataan aina merkittävä kasvu. No, muutama vuosi sitten alettiin tarjoaa myös mahdollista toimia tuolla meidän Ukko-kevytyrittäjäpalvelussa Y-tunnuksella. Eli siinä pystyy niin kuin yhdistämään tämän kevytyrittäjyyden helppouden ja semmäisen toiminnan, mutta myös nuo yrittäjyyden mahdollisuudet on Y-tunnuksen avulla. Ja siellä palvelussa pystyy sitten perustamaan Y-tunnuksen ilmaiseksi, jos sillä on tarvetta, ja saa sitten käyttöön nämä yrittäjän erilaiset edut. Tässä hyvä on se, että jos sulla on tuotemyyntiä, niin tämä Y-tunnus mahdollistaa sen, että sä voit toimia kevytyrittäjämäisesti, silleen ihan keikkaluontoisesti, mutta pystyt myös sen Y-tunnuksen avulla lähteä myymään tuotteita. Tämän lisäksi se mahdollistaa luvanvaraisilla aloilla toimimisen, esimerkkinä terveydenhuolto. Ja kuten tuossa ilman Y-tunnusta toimiessa, niin olet aina vakuutettu tämän Ukko-turvan kautta. Ja samanlainen toi palvelumaksulogiikka, eli 5% laskutuksesta. Ja tässä niin kun Y-tunnuksella toimivia kevytyrittäjiä, niin yleisimpiä toimialoja, niin toi rakentaminen on oikeastaan ollut isossa nousussa nyt. Et aiemmin oli paljon niitä ilman Y-tunnusta toimivia kevytyrittäjiä, mutta sitten jossain vaiheessa alettiin rakennustyömailla toivomaan, että niitä kevytyrittäjät löytyisi Y-tunnus, niin on hienoa, että pystytään nykyään tarjoamaan tämmöinenkin ratkaisu heille. Toinen tämmöinen vähän isompi toimiala tässä on posti- ja kuriiritoiminta, ja tämä sisältää esimerkiksi ruokalähetit, mistä moni on sitten kevytyrittäjä Y-tunnuksella. Ja sitten koulutus on myös tässä semmoinen yleistyvämpi toimiala. No sitten, tuossa oli meidän noin kevytyrittäjäpalvelut, niin mitä sitten täällä yrittäjäpuolella tapahtuu, niin meidän yrittäjäpalvelussa voi toimia toiminimellä, jolloin se toiminimen kirjanpito, periaatteessa kaikki sit laskutukset veroilmoituksiin, niin toimii sillä samalla kuukausihinnalla. Ja tähän palveluun palvelussa pystyy perustamaan toiminimen ilmaiseksi tai hyödyntää jo olemassa olevaa. Ja joillain vastaavilla toimijoilla niin on tämmöisiä vaikka kappalehintoja, että lähettää 15 laskua kuluu kuukautta ja siitä lähtee sitten, jos lähetät enemmän, niin lisämaksuja, mutta meillä pystyy lähettämään ja vastaanottaa laskuja helposti ja rajattomasti. Et ei ole niin kappalekohtaisia maksuja, vaan se on toi sama kuukausihinta. Ja tämän lisäksi siihen palveluun kuuluu se, että pystyy ladata noita yrityksen menoja. Eli jos kevytyrittäjänä ei välttämättä ole niin paljon niitä menoja, kun voi vaan vähentää ne laskuun liittyvät, niin tässä sitten sä voit ne sun yrityksen yleiset kulut helposti lähettää sinne palveluun ja se lukee sitten automaattisesti ja lähtee siitä mukaan täyttämään niitä. Palveluun kuuluu myös alv- ja veroilmoitukset, eli käytännössä voit silti keskittyä siihen olennaiseen, eli siihen sun yrittämiseen, että sit vaan lataat ne sun tositteet ja lähetät laskut palvelusta, niin sillä etenee. Ja tämä hinnoittelu toimii tässä kuukausihinnalla perustuen liikevaihtoon, ja täälläkin, että tätä kautta, että meillä ei ole kaikki automaattisesti vakuutettuja, mutta me ollaan haluttu tarjota näitä hyödyllisiä lisäpalveluita, kuten nyt se Ukko-turva ja Ukko-yritystili niin kuin vapaaehtoisina. Ja tuo Ukko-yritystili on siitä hyvä esimerkki, että tuodaan jatkuvasti tämmöisiä yrittäjälle hyödyllisiä lisäpalveluita palveluun. Ja se yritystili on semmoinen, että sä pystyt niin kuin erotella sun ja sun yrityksen rahat erikseen ja saada sitä varten maksukortti. Et meillä on tavoitteena, että kaikki yrittäjälle tärkeät palvelut löytyy siitä samasta, eikä tarvitsisi rekisteröityä 1000 eri palvelua ja sitten katsoa niin kuin sieltä täältä, mikä mulla on tuolla tilaus. Niin tämmöisiä me halutaan tuoda jatkossa lisää vielä. Ja yleisiä toimialoja sitten toiminimillä, jotka toimii Ukko-yrittäjäpalvelussa, niin on esimerkiksi tämmöinen toimiala kuin muut henkilökohtaiset palvelut. Se sisältää esimerkiksi parturikampaa ja kosmetologeja ja muita tämmöisiä yleisiä, tai moni muu luokittelematon palvelu on virallinen titteli näille. Mutta sitten tämmöisen niin kuin näiden lisäksi meillä toimii
myös paljon tämmöisiä palveluita liike-elämälle, esimerkiksi valokuvaukset, kääntämiset ja muut. Ja sitten terveyspalveluita myös paljon käyttää, niin kuin on paljon toiminimiasiakkaina tässä palvelussa. No sitten viimeisin palvelu tai tapa toimia meillä tässä on Ukko yrittäjäpalveluja osakeyhtiölle tarkoitettuna, niin sitä kautta hoituu osakeyhtiön kirjanpito, laskutus, tilinpäätös ja oikeastaan kaikki tommoinen niin yrittäjän tarvittava yhden palvelun kautta. Ja sä pystyt perustamaan siinä palvelussa tuon osakeyhtiön helposti samaa hintaa kuin YTI:ssä toi 280 €, tai sitten sä pystyt lisäämään jo sun olemassa olevan osakeyhtiön. Ja vastaavasti kuten toiminimiasiakkaalla, niin ei ole kappalekohtaisia maksuja tuloille ja menoille, vaan se kaikki tarvittava hoituu kiinteää kuukausihintaan. Ja sen lisäksi palvelun kautta onnistuu tuo yrittäjän palkanlasku ja siihen sisältyy myös osakeyhtiön tilinpäätös ja veroilmoitukset. Ja samalla tavalla kuten toiminimiasiakkaille tarjotaan Ukko-turvaa, minkä kautta saa niitä vakuutuksia sekä tätä omaa yritystiliä. Ja tällä sitten näitä meidän osakeyhtiöasiakkaat kun katsoo, niin yleisiä toimialoja on vaikka liikkeenjohdon konsultoinnit, sitten erilaiset mainostoimistot ja sitten myös ohjelmistokehityksestä on asiakkaita paljon. Mutta kaikkea ei tarvitse tässä yhdessä webinaarissa ratkoa. Meillä on paljon tukisisältöä ja porukkaa auttamassa tuolla. Ja tuossa on muutama linkki, mihin voi käydä tutustumassa. Ja ennen kaikkea mä suosittelisin, että jättää vaikka meidän nettisivujen kautta yhteydenottopyyntöä, niin pääsee sitten juttelemaan asiasta lisää asiantuntijan kanssa. Et nämä on kuitenkin aina niin yrittäjäkohtaisia tilanteita. Ei siitä sen enempää. Seuraavaksi meiltä tulee IFiltä Marjo Perälä kertomaan yrittäjän vakuuttamisen ensiaskeleista. Ole hyvä. Moikka kaikille. Ja joo, käydään vähän tosiaan läpi, että mitä asioita uuden aloittavan yrittäjän olisi hyvä ottaa huomioon vakuutusten kannalta, että se toiminta olisi sitten alusta asti mahdollisimman hyvin turvattu. Ja Marika Jumppanen, tosiaan mun kollega, on tuolla chatissa vastailemassa kysymyksiin, että jos jotain tulee, niin laittakaa ihmeessä sinne vaan kysymyksiä sitten. Yes. Ja ihan alkuun, mitä on hyvä ottaa huomioon, kun sen yrityksen on perustanut ja saanut sen Y-tunnuksen, niin tosiaan toiminnan vastuuvakuutus ja oikeusturvavakuutus. Tämä toiminnan vastuuvakuutus on tämmöinen yrityksen perusvakuutus, joka kattaa sitten tällaisia yrityksen toiminnasta mahdollisesti aiheutuvia henkilövahinkoja tai esinevahinkoja, ihan tämmöinen perusturva. Ja monella toimialalla tämä toiminnan vastuuvakuutus on sitten myöskin ihan vaatimuksena, että just toimialasta riippuen niin voi olla esimerkiksi edellytyksenä, että pääsee jonnekin työmaalle hommiin. Ja tosiaan tämä on sellainen, että jos joku vahinko sitten sattuu siihen toimialaan liittyen, niin IF auttaa selvittämään, että onko yritys vahingonkorvausvelvollinen ja auttaa myös muun muassa näissä neuvotteluissa, jotka sitten siihen liittyy. Yes. Ja sitten on oikeusturvavakuutus. Oikeusturvavakuutus on apuna kaikenlaisissa riitatilanteissa. Esimerkiksi on sitten asiakkaan kanssa tai vuokranantajan kanssa, mikä mahdollisesti sitten syttyy, niin niissä tilanteissa sitten apuna. Ja on ennen kaikkea tärkeää, että ennen kuin yritys solmii yhtään sopimusta, niin tuo oikeusturvavakuutus olisi sitten voimassa jo siinä kohtaa. Ja se johtuu tosiaan siitä, että tässä oikeusturvassa on semmoinen niin sanottu 2 vuoden karenssi. Ja se, mitä se tarkoittaa, on se, että jos se oikeusturvavakuutus on voimassa siinä kohtaa ennen kuin yhtään sopimusta solmitaan, esimerkiksi vuokrasopimusta jostain toimitilasta, niin silloin se sopimus ja siihen liittyvät mahdolliset riitatilanteet, niin ne kuuluu siihen oikeusturvavakuutuksen piiriin. Mutta jos käy niin, että se vuokrasopimus esimerkiksi on solmittu sitten jo ennen, kun se oikeusturvavakuutus on otettu voimaan, niin siihen tulee tällainen 2 vuoden karenssiaika, joka tarkoittaa sitä, että seuraavaan 2 vuoteen sitten nämä mahdolliset vahingot liittyen siihen sopimukseen, niin ne ei kuulu tämän
oikeusturvavakuutuksen piiriin ollenkaan. Eli tämän vuoksi se on ehdottoman tärkeää, että ennen kuin toiminta alkaa, ennen kuin solmitaan mitään sopimuksia, niin yrityksellä olisi voimassa se toiminnan vastuuvakuutus ja oikeusturva. Ja tosiaan kaikille IFin asiakkaille kuuluu myöskin tämmöinen lakiapupalvelu. Tarkoittaa siis sitä, että on mahdollista saada tämmöistä IFin koulutetun juristin konsultointiapua. Siis se on muutakin kuin sanallista apua, eli siihen voi liittyä myös sopimusten laatimista tai valmiita sopimuspohjia. Eli kaikenlaista apua, mitä vaan tarvii sitten tällaisten juridisten kysymysten parissa. Toi Ukkoturva sisältää 5 tuntia vakuutuskautta kohden sitten tätä lakiapupalvelua. Ja yksi esimerkki tästä lakiavusta, mihin muun muassa sitä meidän asiakkaat tai asiakas on käyttänyt, niin oli tällainen, että yrittäjä tosiaan alkoi jälleen myymään yhtä tiettyä tuotetta. Ja sitten siinä sopimuksessa oli hyvin kohtuuttomat vaatimukset tälle yrittäjälle sen tuotteen vastuun suhteen, niin IFin lakiavun kautta sitten juristit auttoi tätä yrittäjää laatimaan sellaisen sopimuksen, että ne ehdot oli hänelle huomattavasti kohtuullisempia. Eli mikä tahansa juridinen asia, mikä mietityttää, niin sitä voi sieltä meidän lakiaputiimiltä kysellä, ja tämä on varsinkin just aloittaville yrittäjille varsin hyvä palvelu, koska moni siihen toimintaan liittyvä asia voi mietityttää. Ja sitten kun on se toiminnan vastuu ja oikeusturva kunnossa, niin toki siis lähtökohtaisesti alkuun yrityksen tärkein voimavarahan on se yrittäjä itse. Eli kannattaa myös miettiä se, että mitä jos itselle kävisi jotain, niin mitä sille yritystoiminnalle siinä kohtaa tapahtuu ja mitä omalle toimeentulolle tapahtuu. Et jos tulee vaikka joku sairaus tai tapaturma, niin toki kun se hoitoon pääsy on nopeaa, niin silloin se tarkoittaa monesti myös sitä, että se töihin paluu on sitten sen myötä nopeampaa. Tai jos kävisi sellainen tilanne, että joutuisi vaikka pidemmälle sairaslomalle, että monesti yrittäjät on ehkä vähän sellaisia kuolemattomia, että mennään vaikka pääkainalossa töihin, vaikka todellisuudessahan se ei ihan sillä tavalla mene. Niin jos joutuu vaikka pidemmälle sairaslomalle, niin millä tavalla sitten se oma toimeentulo on siinä kohtaa turvattu, tai kannattaa miettiä, että miten pystyy kattamaan mahdollisesti näitä yrityksen pakollisia juoksevia kuluja, kuten esimerkiksi toimitila, vuokraa tai muuta vastaavaa. Ja toki on myös sellainen mahdollisuus olemassa, että kävisi niin, että se työttömyys vaikka sitten jatkuisi ja joutuisikin sitten jäämään pysyvästi työkyvyttömäksi, niin se on varmasti ihan jokaiselle, kenelle sellainen mahdollisesti vastaan tulee, niin hyvinkin pysäyttävä hetki. Ja vaikka olisi omia sijoituksia, niin siinä kohtaa sitten kun sille rahalle oikeasti olisi tarvetta, niin se saattaa olla, että niiden sijoitusten realisointi ei onnistukaan niin nopeasti kuin olisi tarve, niin siinä kohtaa on sitten hyvä varautua vakuutusten kannalta sitten siihenkin ja pystyä samalla sitten miettimään sitä omaa toimeentuloa vähän pidemmän päälle. Ja toki sitten jos tapahtuisi se pahin mahdollinen, että menehtyisi, niin siinä kohtaa myös pystytään sitten turvaamaan vakuutusten kautta sitä omaisten toimeentuloa tai sitten mahdollisesti sen yrityksen jatkuvuutta myöskin, että vakuutuksille on mahdollista edunsaajaksi laittaa toki omaiset ja sitten myöskin yritys, jolloin pystytään sitten takaamaan sen yritystoiminnan jatkuminen, jos on esimerkiksi osakeyhtiöstä kysymys. Ja toki sitten on sen yrittäjän itsensä lisäksi muitakin tärkeitä asioita, mitä monet yrittäjät tarvitsevat siihen omaan päivittäiseen toimintaansa. Ja jotta se toiminta pyörii, niin on tärkeää toki, että myös ne asiat on sitten huomioitu vakuutuksilla.
Eli esimerkkinä voidaan nostaa vaikka, että jos yritys toimii verkossa, niin on hyvä miettiä, että miten on huomioitu tällaiset tietoturva-asiat ja kyberriskit, miten yritys on varautunut niihin. Tai jos omistaa jotain patenttia tai tavaramerkkiä tai toki jotain muuta ihan konkreettista omaisuutta, kuten läppäreitä tai puhelimia, niin myös niiden vakuuttaminen kannattaa miettiä sitten kuntoon. Ja sitten siinä kohtaa, jos yritystoiminta laajenee tai toki jos jo alusta asti on henkilöstöä, niin toki heidän vakuuttaminen myös on ihan yhtä tärkeää, ellei jopa tärkeämpää kuin sen materian vakuuttaminen. Ja tosiaan haluan vielä tähän korostaa sitä, että yrittäjän itse ei tarvitse tietää, että mitä tuotteita hän mahdollisesti tarvitsee siihen yritystoiminnan alkuun, mitä vakuutustuotteita, vaan meihin voi aina olla yhteydessä puhelimitse ja chatin kautta, niin kerrot vaan meille, mitä sun toimintaan kuuluu, mitä teet, niin me pystytään kyllä auttamaan sitten niissä asioissa ja voidaan yhdessä miettiä, että millaisia riskejä se sun yritystoiminta mahdollisesti pitää sisällään. Ja Marika laittaa vielä tuonne chattiin sellaisen linkin, jonka kautta pääsette katsomaan hintaesimerkkejä noista vakuutuksista, niin auttaa sitten mahdollisesti myös budjetoinnista ja antaa vähän sellaista osviittaa sinne, että mitä ne suurin piirtein voisi mahdollisesti tulla kustantamaan. Hyvä. Ja seuraavaksi sitten Verohallinnolta Essi Sarolahti tulee kertomaan lisää näihin liittyen. Ole hyvä, Essi. Kiitos Marjo. Ja hei minun puolesta. Mennään näihin uuden yrittäjän keskeisiin veroasioihin, mitä pintapuolisesti tässä nopeasti tärkeimmät käydään läpi. Ja meillä on Johanna ja Ville siellä linjoilla, jotka vastaa teidän kysymyksiin ja niihin, mitkä on etukäteen lähetetty, niin niihin sitten vastailevat. Tuossa Kalle kertoikin jo yritysmuodon valinnasta ja ei mennä tässä kohtaa siihen, mutta toki yksi mikä siihen yritysmuodon valintaan vaikuttaa, niin toki on myös verotus. Eri yritysmuodoilla verotus tapahtuu hieman eri tavalla oikeastaan se keskeisin asia, mitä uusia yrittäjiä ehkä kiinnostaa näistä yritysmuodoista on se, että miten sitä rahaa pystytään sieltä yrityksestä nostamaan. Ja tosiaan ihan pääpiirteittäin näin, että yksityinen elinkeinoharjoittaja eli toiminimi, häntähän verotetaan siitä tuloksesta, eli veronalaiset tulot miinus vähennyskelpoiset menot ja tuloksesta sitten hän maksaa veroa. Ja sitten elinkeinoharjoittaja ei siis voi maksaa itsellensä palkkaa. Henkilöyhtiössä eli avoimessa ja kommandiittiyhtiössä voi maksaa palkkaa, mutta voi myös tehdä näitä yksityisottoja. Ja sitten osakeyhtiössä ei yksityisotot ole mahdollisia, vaan siellä sitten raha nostetaan joko palkkana tai osinkona. Että se on semmoinen, mikä ehkä kiinnostaa näistä yritysmuotojen eroista. Tärkeä asia, mitä ei voi korostaa liikaa uusille yrittäjille, on se, että kirjanpitoa täytyy pitää. Se sanotaan kirjanpitolaissa ja kirjanpito aina perustuu tositteisiin. Ja siksi on tärkeää, että ne tositteet säilytetään sieltä toiminnan alusta alkaen. Se helpottaa kirjanpidon laatimista ja sitten veroilmoituksen laatimista myöhemmin, koska veroilmoitus laaditaan sen kirjanpidon perusteella. Kirjanpito on tärkeä asia yrittäjälle ja sen takia kannustetaan, että siihen kyllä kannattaa hankkia ammattiapua. Joko perinteiseltä tilitoimistolta tai sitten jos käyttää esimerkiksi laskutuspalveluita, niin myös heidän kauttaan on mahdollista sitä saada, niin silloin pääsee itse keskittymään siihen omaan ydinosaamiseensa. Sitten ennen yrityksen perustamista kannattaa olla yhteydessä yritysneuvontaa antaviin tahoihin, kuten esimerkiksi Uusyrityskeskus ja Yritys Suomi-neuvonta. Että siellä annetaan monenlaista yrittäjien neuvontaa Verohallinnossa. Neuvonta keskittyy verotukseen ja me ei siis Verohallinnossa anneta yritys- tai kirjanpitoneuvontaa, mutta esimerkiksi näiltä tahoilta saa sitten laajalti erilaisia yrittäjän neuvoja siihen toiminnan alkuvaiheeseen, juuri esimerkiksi sitä
yritysmuodon valinnasta, budjetoinnista, kaikenlaisista muista asioista. Yritysrekisteröinti on yleensä suhteellisen helppoa ja tapahtuu hyvinkin nopeasti, mutta toki siihen tulee varata ainakin muutama viikko aikaa. Se voi olla päivissäkin tehty, mutta joskus voi mennä muutama viikko. Silti me kannustetaan, että tarpeettomasti ei mihinkään yritysrekisteriin kannata liittyä, koska yrittäjän verovelvollisuudet ja just kirjanpitovelvollisuus, ne alkaa heti pyörimään, kun se perustamisilmoitus annetaan, vaikka sitä varsinaista toimintaa ei sitten olisikaan. Niin sen takia me kannustetaan, että tulee rekisteröityä vain niihin tarvittaviin rekistereihin. Eli ei sellaisia, mitä ei oman yritystoiminnan kohdalla ole tarpeen. Tavanomaisempia Verohallinnon rekisteröitä on arvonlisäverovelvollisten rekisteri, ennakkoperintärekisteri ja sitten säännöllisesti palkkaa maksavien työnantajien rekisteri. Näistä rekisterimerkinnöistä on hyvä muistaa se, että arvonlisäverorekisteriin ja työnantajarekisteriin kuuluvien on aina annettava ilmoitukset tältä kyseiseltä kaudelta, vaikka sitä toimintaa ei sitten olisi ollutkaan. Ei olisi ollut liikevaihtoa, ei olisi ollut maksettuja palkkoja, niin ilmoitus pitää silti antaa. Joten tämän takia ei kannata esimerkiksi turhaan liittyä tähän työnantajarekisteriin, jos sitä maksettavaa palkkaa ei ole. Koska kuitenkin, kuten äsken mainitsin, se rekisteröinti ja sinne sitten liittyminen on suhteellisen nopeaa. Harvoin esimerkiksi palkkoja ruvetaan hetkimielijohteesta maksamaan, vaan jos yritykseen palkataan henkilökuntaa, niin kyllä siihen yleensä vähän pohdintaa vaatii. Arvonlisäverovelvollisten rekisteriin tulee ilmoittautua, jos liikevaihto on ylittää 20 000 euroa. Tässä on ollut etukäteiskysymyksissäkin tuli hieman siitä tuosta arvonlisäverovelvollisuudesta, että siinä on tapahtunut muutoksia tässä lähivuosien aikana, niin vähän on ehkä sekaisin näistä rajoista. Eli tämän vuoden alusta 1.1.2025 alkaen vähäisen toiminnan raja on 20 000 euroa. Sitä ennen se oli 15 000. Joten jos se toiminta on kovin pienimuotoista, niin ei ole pakko sinne arvonlisäverovelvollisten rekisteriin ilmoittautua. Toki jos se raja ylittyy, niin sitten sinne tulee sitten ilmoittautua siitä hetkestä alkaen, kun se raja on selvää, että se raja ylittyy. Usein tosiaan toiminnan alussa ei sitä palkattua henkilökuntaa ole, niin siinä toiminnan alussa harvemmin se työnantajarekisteri on tarpeen, että sitten vasta kun henkilöstöä palkataan, niin siinä vaiheessa sitten sinne. Jos tuolla ennakkoperintärekisteri merkitystä kysyttiin tuolla ennakkokysymyksissäkin, että mitä merkitystä sillä on, mitä se tarkoittaa. Jos yrittäjä tai yritys kuuluu ennakkoperintärekisteriin, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että yrittäjä itse hoitaa omat ennakkoperintänsä ja silloin ostajan ei tarvitse pidättää ennakonpidätystä työkorvauksesta. Ja jos taas tämä yritys ei kuulu ennakkoperintärekisteriin, niin ostajan tulee sitten työn osuudesta pidättää ennakonpidätys ja tilittää se Verohallinnolle. Ennakkoperintärekisteriin kuuluva yritys maksaa tosiaan siis itse ja hoitaa itse oman ennakkoperintänsä. Ja ennakkoperintälain 23 pykälän mukaan tapahtuu hakemalla ennakkoverot. Ennakkoverot eivät ole sellaisia, että niihin ei pystyisi itse vaikuttamaan, vaan yrittäjä itse arvioi oman tuloksensa. Eli kuten äsken sanoin, niin se verotettava tulos on se karkeasti sanottuna tulot miinus menot. Ja tämän perusteella sitten määrätään ennakkoverot, jotka sitten tilitetään eräpäivänä Verohallintoon. Sitä tulorajaa tai sitä arvioitua tuloa tulee seurata vuoden mittaan, koska jos siinä tapahtuu muutoksia, yrittäjällä usein tapahtuukin. Varsinkin siinä alussa, kun ei vielä tiedetä, ei ole selvillä sitä toiminnan laajuutta, ei asiakkaita välttämättä ole, niin se on hyvin vaikea siinä toiminnan alussa arvioida.
Ja vaikka kuinka ajattelisikin, että nyt on selvää ja pystyn arvioimaan tulot, niin ei se kuitenkaan ole niin helppoa. Tuloja ei pysty arvioimaan, eikä aina pysty menojakaan arvioimaan. Ja jos se tuloarvio muuttuu vuoden aikana, niin silloin niitä pitää päivittää niitä ennakkoveroja. Ja jos on haettu ennakkoveroja ja toimintaa ei alakaan tai se päättyykin sitten syystä tai toisesta nopeasti, niin ennakkoveroja ei voi jättää vaan maksamatta, vaan ne pitää poistaa tai alentaa, jos ne ovat liian suuret. Eli se kannattaa muistaa, että ne ei voi jättää maksamatta. Se, että onko ennakkoverot riittävän suuret, on aina yrittäjän vastuulla. Yrittäjä pitää huolen siitä, että ennakkoperintä on riittävä. Ja tämän takia tosiaan sitä arviota voi muuttaa vuoden aikana. Ja kannattaakin seurata. Yritys ei voi itse valita, että ei maksaisi ennakkoveroja, että maksaisi ennemmin jäännösveroina tai lisäennakkoina. Se ei ole yrityksen valinta, vaan ennakkoperintälain mukaan siitä määrätään ennakkoverot. Jos se ennakkovero ei ole ollut riittävä syystä tai toisesta ja sitten huomataan, että olisikin pitänyt maksaa enemmän, niin sitten voi hakea verovuoden päätyttyä lisäennakoita. Ja jos se yrittäjän ennakkoverot on ollut liian pienet, niin se tarkoittaa sitä, että sitten lopullisessa verotuksessa seuraa jäännösveroja. Ja jos taas sitten ennakkoverot tai se tuloarvio on ollut liian suuri ja on maksettu liikaa veroja, niin sitten siitä seuraa veronpalautusta. Sitten yksi tärkeä asia, mitä pitää korostaa aina, on se, että elinkeinotoiminnasta on aina annettava myös tuloveroilmoitus. Niin arvonlisäverotus ja se työnantajien ilmoitukset, mutta vaikkei näissä rekistereissäkään olisi ja vaikkei toiminta sitten varsinaisesti, jos koskaan alkanutkaan, niin myös elinkeinotoiminnan veroilmoitus annetaan aina seuraavana keväänä. Ja se annetaan niin kauan, kunnes se toiminta päätetään, eli annetaan niin sanottu lopettamisilmoitus. Ja tämän vuoksi on hyvin tärkeää, että ne rekisterit on ajan tasalla. Jos se toiminta loppuu tai se ei käynnistykään syystä tai toisesta, niin aina pitää antaa lopettamisilmoitus, koska muuten vuodesta toiseen me sitten odotetaan sitä veroilmoitusta ja jos ei sitä anneta, niin me kyllä sitten pyydetään. Ja semmoinen on sanottava, että vaikka se toiminta olisi hyvin lyhyttä, että se olisi niin sanottu lyhyt kokeilu, eikä siellä välttämättä olisi toimintaa ollenkaan, niin siitäkin on annettava päivänkin tilikaudesta on annettava veroilmoitus. Jos ei ole mitään toimintaa, niin silloin se toki on helppoa meillä omaverossa antaa. Siellä laitetaan täppä, että ei ilmoitettavaa tuloa, mutta se on joka tapauksessa annettava. Ja se on näitä yrittäjän velvollisuuksia, minkä takia sanoin, että kannattaa miettiä sitä, kun yritystoiminnan aloittaa, että jos ei ole näköpiirissä, että pelkän Y-tunnuksen saamiseksi ei kannata sitä perustamisilmoitusta antaa, koska nämä kirjanpito- ja verovelvoitteet lähtee sitten heti pyörimään. Sitten tulee huomioida se, että jos vuoden aikana vaihdetaan kirjanpitotoimistoa tai palveluntarjoajaa, joka nämä kirjanpidot puolesta hoitaa, niin aina annetaan vain yksi veroilmoitus ja se annetaan niistä koko vuoden tiedoista. Eli jos siellä tapahtuu vaihdoksia, niin sitten tulee pitää huolta, että se kuka sen veroilmoituksen antaa, niin on ne kaikki tiedot käytettävissä. Ne annetaan vain kertaalleen ja yhdellä ilmoituksella. Nämä verovelvoitteet, olisi sitten veroilmoituksen antaminen, ennakkoverojen hakeminen, verojen maksaminen, se on aina viime kädessä sen yrityksen vastuulla. Ja vaikka se kirjanpito olisi ulkoistettu, eli ostettaisiin ne palvelut joltain palveluntarjoajalta, niin viime kädessä aina se yrittäjä itse vastaa, että ilmoitukset on annettu ja verot maksettu. Jos ei veroilmoitusta anneta, niin me tosiaan kyllä siitä sitten muistutetaan. Ja sitten jos ei kehotuksestakaan anneta sitä veroilmoitusta, niin verotus voidaan toimittaa arvioimalla ja määrätä veronkorotus. Laiminlyönnistä
voi seurata myös sitten sitä, että sillä voi olla sitten myös sen yritystoiminnan jälkeen vaikutuksia, eli siellä voi olla vaikutuksia esimerkiksi veronpalautusten maksamiselle, tai sitten jos sitten halutaan myöhemmin käynnistää uudelleen yritystoiminta, niin se voi olla sitten este näille uudelleen rekisteröitymisille. Esimerkiksi ennakkoperintärekisteri on sellainen, että koska rekisteriin kuuluvat hoitavat itse velvoitteensa, niin sieltä myöskin poistetaan, jos laiminlyödään velvoitteita, eli ilmoitus- tai maksuvelvoitteita. Pakko markkinoida aina kaikille mahdollisille uusille yrittäjille meidän omaveropalvelua, eli se on helppo ja vaivaton tapa antaa Verohallintoon ilmoituksia ja suorittaa maksuja sen kautta. Sieltä näkyy kaikki lähetetyt kirjeet, mitä Verohallinto on lähettänyt, ja kaikki verotuspäätökset, ne näkyy siellä, ja siellä näkyy myös ne omat ilmoitukset, mitä omaveron kautta on annettu. Eli sitten kun muistellaan, että mitä siellä onkaan viime vuonna ilmoitettu, niin ne näkyy siellä, että se oma edellisen vuoden ilmoitus tai kauden ilmoitus. Me lämpimästi kannustetaan ottamaan omavero käyttöön heti sen toiminnan alussa. Vaikka olisi ostettu kirjanpitopalvelut joltain palveluntarjoajalta tai tilitoimistolta ja he hoitavat ne ilmoitusten antamiset, niin aina yrittäjän kannattaa olla kartalla siitä, mitä siellä omissa veroasioissa tapahtuu. Sieltä näkyy se, että onko siellä verot maksettu, onko ilmoitukset annettu ja tosiaan se, että minkälaisia kirjeitä esimerkiksi Verohallinto on lähettänyt. Että kyllä siellä kannattaa kyllä käydä ihan säännöllisesti. Ja tosiaan se, että on tosi tärkeää, että yrittäjä itsekin on ajan tasalla, että ei vaan niin kuin ihan täysin veroasioita unohda, vaan pikkasen seuraa sitä omaa verotustaan. Sitten tuossa materiaalissa, mikä teillekin on toimitettu, niin on myös linkki meidän vero.fi-sivujen uusien yrittäjien sivuille. Ja sieltä löytyy paljon tietoa uusille yrittäjille. Se on koottu juuri näihin yrittäjän alkutaipaleen keskeisiin asioihin. Siellä ehdottomasti kannattaa käydä. Ja muutenkin kannattaa ottaa aika ja surffailla siellä vero.fiissä. Siellä on paljon ohjeita. Kannattaa hakutoimintoja käyttää, kannattaa tutustua, mitä sieltä löytyy. Ja jos tulee sellainen tilanne, että sieltä ei löydy apua tai sitten on vähän epäselvyyttä, että mitä joku ohje mahdollisesti tarkoittaa, niin tokihan me sitten autetaan myös meidän puhelinpalvelussa. Meillä on uusille yrittäjille ja kevytyrittäjille tämmöinen palvelunumero 029 497 080, joka auttaa yrittäjiä, niin elinkeinoharjoittajia, avoimia yhtiöitä, kommandiittiyhtiöitä ja sitten tosiaan kevytyrittäjiä. Eli kevytyrittäjä tarkoittaa siis verotuksessa tällaista, jolla ei ole Y-tunnusta. Jos on Y-tunnus ja harjoittaa Y-tunnuksella, niin verotuksessa katsotaan ihan tavalliseksi elinkeinoharjoittajaksi. Osakeyhtiölle meille taas on sitten oma palvelunumeronsa, sama alku, loppu 006. Et jos on siellä linjoilla sellaisia, jotka on ajatellut vaikka esimerkiksi osakeyhtiön perustamista, niin tuosta numerosta saa apua. Ja on tuohon myös linkannut materiaalin loppuun tämmöisen meidän vero.fi-sivuilta tämmöisen vähän laajemman paketin, mitä tässä ei voitu ajan puitteissa käydä läpi, mutta kannattaa ehdottomasti sekin käydä läpi. Sen verran vielä noihin, mitä kysymyksiä tuli, niin mitä tässä voisin yhteisesti kaikille vastata. Siellä muun muassa kysyttiin sellaista, että voiko pienimuotoisessa toiminnassa tehdä kirjanpidon itse, niin toki yhdenkertaista kirjanpitoa varmasti voi pitää itse, mutta kyllä me suositellaan lämpimästi sitä kirjanpitäjää, koska he auttaa erilaisissa vähennyskelpoisissa, mitä voi vähentää yrittäjän verotuksessa ja erilaisten ilmoitusten antamisesta, että he on siinä ammattilaisia, niin helpottaa kyllä sitä arkea kummasti. Sitten siellä kysyttiin, että milloin kannattaa perustaa toiminimi. No joo, se on hyvin tapauskohtaista riippuen tarpeesta ja tosiaan Kalle tuossa puhuikin näistä erilaisista tarpeista hyvän esimerkin, mutta just niin kuin verotuksen kannalta nyt yksi semmoinen raja on ainakin sen vähäisen toiminnan raja arvonlisäverotuksessa, eli se 20 000 €, että silloin sitä Y-tunnusta tarvitsee, koska arvonlisäverovelvollisella se ilman muuta
tarvitsee olla. Sitten siellä oli sellainen kysymys, tai oli kysymyksiä semmoisesta, että voiko Y-tunnuksellinen kevyt yrittäjä palkata jotain tai harjoittaa tämmöistä kansainvälistä rajat ylittävää toimintaa. Tosiaan niin kuin sanoin, niin verotuksessa, jos on Y-tunnus, niin silloin on elinkeinoharjoittaja ja silloin on toki ne velvollisuudet, mutta toki on myös samat mahdollisuudet. Esimerkiksi sitä, että pystyy palkkaamaan sitä henkilökuntaa, siihen ei ole mitään niin kuin estettä, jos käyttää tämmöistä, tässä varmasti tarkoitetaan jotain kevytyrittäjäpalvelua, laskutuspalvelua, niin sille ei siis ole estettä. Jos on elinkeinoharjoittaja, niin ihan samalla tavalla pystyy palkkaamaan henkilökuntaa, pystyy harjoittamaan rajat ylittävää toimintaa. Että tietenkin se voi taas sitten vaikuttaa siihen palveluntarjoajaan, että onko heillä mahdollista heidän kauttaan tällaista toimintaa, mutta siis verotuksellisesti siihen ei ole estettä. Siellä tuli kysymyksiä aika paljon myös siitä, että miten jos kulut jakautuu yksityiskäyttöön, yritystoimintaan tai jos omaa asuntoa käytetään tai ehkä on sitten vuokratukin sitä varten, mutta useasti sitä, että yrittäjillä varsinkin toiminnan alkuvaiheessa sitä toimintaa harjoitetaan sieltä kotoa käsin, niin siinä varmasti Johanna ja Ville meillä chattailee ohjeita, mutta tosiaan se, että tuloverotuksessa, jos siellä on kuluja, jotka jakautuu yksityistoimintaan ja yritystoimintaan, niin yleisesti ottaen siltä osin, kun ne liittyvät siihen elinkeinon harjoittamiseen, niin siltä osin kulut on vähennyskelpoisia, mutta näin yleisesti sanottuna tässä. Sitten oli kysymyksiä myös siitä, että jos on sekä palkkaa että yritystuloa, niin se on ihan ok. Ja verotuksellisesti se käytännössä tarkoittaa sitä, että verotuspäätöksellä siellä näkyy palkkatulot ja siellä näkyy ne yritystulot. Ne jaetaan ansio- ja pääomatuloihin. No palkka on tietysti ansiotuloa, mutta yritystulo voi olla sitten ansiotuloa ja tai pääomatuloa, jos on niin nettovarallisuuden perusteella. Mutta kaikki ne näkyy siellä samalla verotuspäätöksellä ja ansiotiloissahan verotus on progressiivista, eli mitä isommat tulot, niin sitä enemmän veroja joutuu maksamaan. Et se vaikutus siinä on, että kun palkka ja elinkeinotulo usein on ansiotuloa, niin sillä tavalla ne vaikuttaa siihen toistensa verotukseen. Tässä ehkä pääpiirteittäin nopeasti läpikäytynä. Haluan vielä korostaa sitä, että uudet yrittäjät, muistakaa se, menkää vaan niihin rekistereihin, mihin tarvitsee. Muistakaa päivittää ne rekisterit, muistakaa ne ennakkoverot, muistakaa antaa ilmoitukset ja käyttäkää ammattiapua. Sitä haluaisin tässä lopuksi niin kuin verotuksen osalta sanoa. Mutta nyt kiitän kaikkia osallistujia ja tosiaan tämä siis tallennettiin tämä tilaisuus ja se tallenne löytyy sieltä saman linkin takaa, mistä tulittekin tänne. Mutta ei muuta kuin minun ja kaikkien muiden täällä olevien puolesta oikein hyvää päivänjatkoa ja moi moi!